Tervetuloa kanssani tähän Jumalan sanan hetkeen. Nimeni on Helena Penttilä ja haluan viipyä tämän hetken kanssasi ja julistaa sitä Jumalan sanaa, joka on Jumalan hengessä sydämeeni laskettu. Apostolien tekojen 16. luvussa nousee esille ne ajatukset, joista haluan sun kanssasi tässä puhua. Tämä on otsikoitu Lyydian kääntymys, kääntymys ja luen jakeesta 12 eteenpäin. Paavali oli siis tullut Makedonian ja, ja lähestyi Makedoniaa ja sieltä Filippiin, joka on huomattavin kaupunki siinä osassa Makedoniaa. Roomalainen siirtokunta. Siinä kaupungissa viivyimme muutamia päiviä. Sapatin päivänä menimme kaupungin portin ulkopuolelle joen rantaan, jossa arvelimme olevan rukouspaikan. Istuuduimme ja puhuimme sinne kokoontuneille naisille. Kuuntelemassa oli myös eräs Lyydia-niminen purppura myyjä, Työtiiran kaupungista, Jumalaa pelkäävä nainen. Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vastaan sen, mitä Paavali puhui. Kun hänet ja hänen perhekuntansa oli kastettu, hän pyysi meitä: Jos pidätte minua Herran uskovana, tulkaa kotiini ja jääkää luokseni. Hän suorastaan vaati meitä. Tässä Jumalan sanan kohdassa on erittäin huomattava se asia, että Paavalilla ja toisilla miehillä oli aivan erilainen matkasuunnitelma. Kunnes eräänä yönä Jumala ilmestyy Paavalille ja hän saa siinä kutsun. Ei mennäkään sinne, minne hän oli ajatellut, vaan että hän tulee tulemaan ja menemään Makedoniaan. Paavali tottelee taivaallista näkyä ja kun he tulevat sinne Filippin kaupunkiin, työtiiran alueelle, niin he etsivät sieltä ää, paikan, jossa ihmiset kokoontuivat ää, palvelemaan Jumalaa. Se ei ollut joku temppeli, mikä usein ajattelemme, että se on ainoa paikka, missä Jumala voi ilmestyä. Se oli joen ranta, jossa naiset yksinkertaisesti olivat ää, kenties rukoilemassa ja etsimässä yhteyttä elävää Jumalaan. Rukouspaikka. Ystäväni, kun tätä Jumalan sanan saarnaaja ja kohtaa olen ajatellut ja rukoillut. Niin tuli sellainen ajatus, onko sinun elämässäsi joku sellainen rukouspaikka sinun elämäsi keskellä. Se voi olla yön hiljainen hetki, kun kaikki elämän olosuhteet ovat aivan kuin rauhoittuneet. Ja saa olla sisimmässään hiljaa ja kuunnella, mitä sisin janoaa. Se voi olla joku muu paikka sinun elämässäsi mutta on kallis asia, kalleinta ihmisen elämässä, että voi rukouksessa alkaa etsiä Jumalan todellisuutta omaan elämänsä, apua omaan elämänsä. Raamat osoittaa, että Lyydian elämässä oli tällainen valtava tarve. Hän tarvitsi elävää yhteyttä elävää Jumalaan. Hänestä ei puhuta ensin, että hänellä olisi ollut elämän vaikeuksia, taloudellisia ahdistuksia tai jotakin tällaista, mikä usein saartaa meidän elämäämme. Jumala yksin tietää hänen elämänsä ne tilanteet ja asiat. Mutta se on tärkeintä, että hän oli tullut etsimään elämänsä Jumalaa. Ja ajattele, kun Lydia tulee sinne toisten naisten kanssa, niin Jumala on kaukaa lähettänyt sinne Paavalin ja nämä toiset miehet. Ja he alkavat puhua heille. Paavali alkaa puhua heille evankeliumia. Jumalan sanaa, sitä sanaa, mikä kestää ajassa ja mikä kestää ikuisuudessa. Yhtäkkiä koko tuo tilanne aivan kuin avautuu, pyhä henki laskeutuu sinne, jonnekin taakse ja laineiden lipsat, liplatus joessa. On vain se todellisuus, Jumala on läsnä. Jumala avaa Lyydian sydämen pyhässä hengessä ymmärtämään että minä tarvitsen elämääni jotakin enemmän. Jotakin sellaista, mitä hän on janonnut. Voiko Jumala vielä muuttaa? Voiko Jumala tulla todelliseksi yhden ihmisen elämässä? Raamattu sanoo, että pyhä henki avasi Lyydian sydämen. Ja kun pyhä henki avaa hänen sydämensä, hän alkaa ymmärtää niitä sanoja, mistä Paavali ja mitä Paavali puhui. Hän tajusi tarvitsemansa koko elämällään elävää Jumalaa. Ja hän avautuu kuin kukka auringon loisteessa lämmössä Jumalan sanalle. Ja hän saa kokea sinä hetkenä tuon uudesti syntymisen valtavan armon. Hän saa laskeutua siellä Jumalan käsiin ja Paavali julistaa hänelle sen kaikkeista elämän tärkeimmän asian hän saa yhteyden elävää Jumalaan. Ystäväni, sinä joka olet siellä omissa elämäsi tilanteissa, kenties kauan hapuillut siellä rukouskammiossasi yhteyttä, jotakin täytyy olla enemmän. Uskon, että tänään saan tulla sinun luoksesi Jumalan sanan kanssa. En tiedä sinun nimeäsi, tiedä vain, että sinä janoat elämäsi, elämäsi kipujen, elämäsi aadistusten, elämäsi pettymysten, elämäsi koetusten keskellä. Sä koet, että sun elämäsi on ollut aivan kuin hajoamassa. Ja monen ystävän käsi on hiljaa rauennut elämäsi kohdalta ja olet tajunnut, ettei voi minua auttaa. Sä olet rukouskammiossasi kenties sanonut niin kuin moni sanoo, jos Jumala sinä olet olemassa, ilmesty minulle haluan sanoa sinulle tänään tässä hetkessä. Jumalan käsi laskeutuu sinun yllesi. Tämä Jumalan sanan saarnan keskellä. Jumala välittää sinusta. Sinä olet hänelle äärettömän tärkeä. Hän rakastaa sinua. Hän haluaa tulla sinun rukouskammiosi, jossa olet epävarmana hapuillut, niin kuin apostoliteoissa sanotaan, jotta voisin hapuilemalla hänet löytää kuitenkaan Jumala ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Nyt haluan sanoa, että Jumala ei ole sinusta kaukana. Olkoon elämäsi tilanne mikä hyvänsä. Ei Paavali pelastanut Lyydiaa. Ei Paavali uudesti synnyttänyt Lyydiaa. Ei Paavali antanut Lyydian syntejä anteeksi. Vaan se tapahtui kaikki sen valtavan sanan, persoonan, Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan pojan kautta. Ja sinä, joka nyt janoa tätä elävää yhteyttä, elävää Jumalaan, sä voit ihan tässä jo sanoa sydämessäsi, Jeesus, mä tahdon, että sä annat minulle ihanan pääsyn tähän anteeksi antamukseen ja että mä saan uskon kautta omistaa Kristuksen sovituksen omaan elämääni ja saan kokea anteeksi antamuksen. Että minun koko sisäinen taakkani, saa purkautua sinun edessäsi. Ja jotakin vain minusta lähtee, sinä tulet kokemaan sen, sellaista, mikä on tuonut sinulle ahdistusta. Ja Jumala rauha haluaa tuoda sinun elämäsi sellaista valoa, sellaista turvallisuutta, jonka vakuutena on, että sinä saat päästä sisälle Jumalan lapsi oikeuteen. Kun Lyydia kokee tämän omassa elämässään, tapahtuu jotakin. Hän, hän tajuaa, että se sana on totta. Ei ole vain enää etsimistä, vaan minä olen löytänyt. Ja valtava ilo täyttää hänen sisimpänsä. Jumala oli hetken sitten kaukana ja nyt hän on tullut lähelle. Ja minä olen päässyt sisälle Jeesuksen Kristuksen veressä. Tämä vanhan aikainen veren evankeliumi on totta tänä päivänä. Ja se toimii siellä, missä sydän on avattuna. Laulun tekijä sanookin kauniisti, missä sydän auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Kun Lydia ottaa vastaan tämän ihmeellisen sanoman ja hänen puolestaan rukoillaan, niin tapahtuu se, mitä Raamattu täällä ihanasti sanoo. Että kun Lydia äh, on saanut kokea tämän, niin hän sanoo, että eh, jos pidätte minua Herraan uskovana, niin, niin tulkaa kotiin ja jääkää luokseni. Hän suorastaa vaati heitä. Tässä aivan niin kauniisti tulee esille se, että kun sydämen ja ihmisen elämässä tapahtuu tällainen perusteellinen muutos. Se muutoksen vaikuttaa Jumalan henki. Ja silloin koko sisin ja elämä kääntyy. Tulee uusi elämä hänen sisimpäänsä. Tulee syvä valtava jano saada enemmän kokea tätä Jumalan todellisuutta. Tulee jano saada enemmän tietoa Jumalan sanasta. Tulee halu palvella. Tajua, että jokainen solu minussa haluaa hengittää sen elämän todellisuutta, minkä Jumala on minussa vaikuttanut. Kun mä ajattelen tätä tänään tässä, mä en julista ainoastaan sitä sanaa, joka on pari tuhatta vuotta sitten toteutunut Lyydian elämässä, vaan mä saan tulla noiden vuosisatojen halki tähän hetkeen, juuri tähän päivään, juuri äh, tähän olotilaan, missä nyt olen ja missä sinä kuuntelet tätä Jumalan sanaa. Ja Mun ajatuksini nousee kokous joka joitakin aikoja sitten Porin vapaakirkossa ää, kokous on alkamassa. Sunnuntai illan kirkko on täynnä kuulijoita ja työtoverini on aloittamassa tuota kokousta ja alkaa rukoilla. Ja yhtäkkiä sinä rukouksen aikana pyhä henki aivan ihanalla tavalla valloittaa koko hänen olemuksensa. Ja yhtäkkiä se rukous hänen huulillaan muuttuu profetaalisiksi sanoiksi. Yhtäkkiä hän alkaa puhua jonkun ihmisen elämän tilanteesta. Puhuu hänen etsinnästään, kuinka kauan hän on etsinyt. Ja sitten yhtäkkiä hän sanoo tämän sanan. Sinun on tehtävä parannus juuri nyt. Hiljaisuus valtaa kirkkokansan, rukouksen ääni vaikenee. Ja yhtäkkiä sieltä peräosasta kuuluu nuoren miehen ääni, joka huutaa siltä, nytkö heti. Työtoverni on niin sinä pyhän hengen alamaisuudessa ja sanoo nyt heti. Enkä ikinä unohda sitä tilannetta, kun tuo mies sieltä toisten takaa kävelee alkurukouksen jälkeen kirkon alttarille, polvistuu siihen, alkaa itkeä. Seurakuntamme pastori menee hänen vierelleen. Ja oli valtava kokemus, kun alkurukouksen aikana yksi mies löytää yhteyden elävään Jumalaan. Hän itkee kuin pieni poika siinä alttarilla, nostaa käsiänsä ylöspäin. Jokainen tajuaa, että hänen elämässään tapahtuu jotakin. Pyhä henki vaikuttaa hänen elämässään. Sydän avautuu Kristuksen veren evankeliumille. Ja kun hän hetke kuluttua nousee siitä alttarilta, kääntyy seurakuntaa vasten, kyynelet poskipäillä, hän katselee sitä kansaa ja sanoo, voi kuulkaa, minä olen kaksi vuotta ollut Helsingissä opiskelemassa teologiaa. Mä menin sinne sen tähden, että mä voisin löytää yhteyden elävään Jumalaan. Nämä kaksi vuotta minä olen etsinyt, minä olen kaivannut, minä olen rukoillut. Mutta nyt, tänä iltana mä tajusin, että Jumala on minua varten. Jumala on minua väh, näh, minut nähnyt. Ja kun mä saan avata sydämeni ja sanoa, Herra, tässä minä olen. Minä voin sanoa tänään, minä olen löytänyt sen. Minun sisimmässäni on jotakin valtavaa tapahtunut. Vuosien ahdistus, vuosien hapuilu, vuosien etsintä. Minä olen löytänyt hänet. Voi miten ihmeellinen kokouksen alku. Koko kokouksen ilmapiiri oli täynnä. Sitä Kristuksen läsnäolona ihanaa tuoksua. Jokainen kuulijoista koki sen todellisuuden. Mitä on, kun yksi ihminen saa tulla ja kokea anteeksi antamuksen Kristuksen veressä. Ja kuulkaa rakkaat ystävät, tämä on totta tänään. Tässä yhdessä ainoassa Kristuksen Jeesuksen sovituksessa. Kristuksen veressä voidaan saada synnit vielä tänä päivänä anteeksi. Siellä, missä se avautuu, siellä se tulee todeksi. Se tuli Lyydian elämässä. Tapahtuu niin kuin sanotaan, eestin kielellä kuvataan sanaa uudesti syntyminen, että elämä ympär pyörähtää. Ihminen tulee sieltä pimeydestä omien mahdollisuuksiensa keskeltä, mahdottomuuksiensa keskeltä. Ja yhtäkkiä hänellä avataakin Jumalan ovi, Jumalan mahdollisuudet ja avataan tie puhtauteen ja anteeksi antamukseen. Ja kun se saa toteutua ihmisen elämässä, sinä jotakin, kun pyhä henki saa uudesti synnyttää elävään toivoon. Lyydia tulee sisälle Jumalan valtakuntaan. Koko hänen olemuksensa on sitä täynnä. Se osoittaa siinä, että hän haluaa myöskin palvella. Hän haluaa kutsua nuo miehet kotiinsa. Hän haluaa, että koko hänen perhekuntansa tulee tietämään, kuinka suuri ja valtava Jumala on. Rakkaat ystävät, olemmeko kenties kadottaneet, me olemme aivan kuin monta kertaa sulkemassa Jumalaa omaan pieneen uskon ymmärrykseemme. Ja Kuitenkin Jumala haluaisi kuin räjäyttää pankin auki. Haluaisi, että meidän elämämme voisi olla täynnä Jumalan kirkkautta. Kun olin tulossa eilen tänne Helsinkiä kohden, katselin ajaessani taivasta, joka oli aivan tummien pilvien valtaama. Ja kun sinä aloin rukoilla, että Herra, missä sinun kirkkautesi on? Yhtäkkiä nuo tummat pilviverhot repesivät auki ja tuli niin valtava kirkkaus sieltä välistä, että mun silmistäni alkoi valua vesi. Ja vaikka mä olin yksin siinä autossa, niin mä koin jotakin siitä suunnattomasta Jumalan kirkkaudesta. Olkoon kuinka raskaat pilviverhot meidän ympärillämme tahansa. Mutta kun Jumalan käsky maailmoista lähtee sana liikkeelle, kun joku etsii elämänsä yhteyttä elävään Jumalaan, kuulkaa vielä pilviverhot repeilevät ja vielä tulee se Jumalan kirkkaus. Se kirkkaus, joka on auringon valoakin kirkkaampi, ja kun se saa valaista meidän sisimpämme, ei mikään ole niin kallisarvoista. Vaikka se tuo ku peloittavan tunteen, kun se valo lankeaa meidän elämämme, paljastaa meidän elämämme pimeydet, kaikki kätköt, mutta niinhän se ystävät on. Sen minkä valo paljastaa, sen minkä saamme tuoda Kristuksen veren alle, niin Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Voi että haluaisi olla siellä hetkessä, kun Paavali, Lyydia, koko se perhekunta, kaikki jotka siellä oli koolla, saivat olla sen opetuksen alamaisuudessa ja rukouksessa ylistää ja palvoa elävää Jumalaa. Minulla on sellainen sisäinen tuntu, että sellainen valtava ilo valtaa koko tuon äh, kodin ja perhekunnan, koska kaikki se vajavaisuus, kaikki se hapuilu oli päättynyt, oli löydetty ja oli alkanut sen tien yhteydessä kulkeminen, jonka, äh, jonka Jeesus on meille avannut. Tänään tässä Jumalan kasvojen edessä ajattelen, että juuri sinä, ystäväni, kaipaat juuri tätä. Että sellainen taivaallinen kirkkaus laskeutuu sinun elämäsi ja sinä saat tulla jumalalliselle puhdistuspaikalle, jossa Kristuksen veressä, kun sinä avaat sisimpäsi, alkaa avautua. Roomalaiskirjeessä sanotaan, Äh, ihanasti. Joka toteutui myöskin Lyydian elämässä. Äh, siellä sanotaan täällä äh, Jumalan kirjan lehdillä. Roomalaiskirjeen kymmenennessä luvussa. Täällä sanotaan näin. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan Sanohan raamattu ettei yksikään joka häneen uskoo joudu häpeään ei tässä ole eroa juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä sillä yksi on sama kaikkien herra hän on rikas antaja kaikille jotka huutavat häntä avuksi. Sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja tämä pelastuminen on jotenkin niin valtava asia. Jumala ottaa tämän pienen ihmisen elämän. Ja kun me saamme ää, etsiä Jumalan tahtoa oman elämämme keskelle, niin Jumalan henki alkaa johdattaa. Me saamme etsiä Jumalan sanasta sitä lujuutta, Jumalan tietoa omaan elämäämme. Ja Jumalan kirjasta tulee suunnattoman rakas. halua päivittäin kääntää kasvonsa Jumalan sanavasten, syödä sitä sisimpäänsä ja saada kokea, että tämä raamatun Jeesus on vielä elävä Jeesus. Tämä raamatun Jeesus on vielä puhuva Jeesus. Tämä Jeesus ilmestyy myöskin tänä päivänä elämän keskellä. Mä muistan kuinka tuo teologian opiskelija, nuori mies, jonka elämä oli edessä, niin kun hän lähtee tuosta kirkkosalista iltakirkon päätyttyä, niin hän tietää löytäneensä elämänsä perustuksen. Hän sanoo, on aivan eri asia lähteä jatkamaan matkaa, kun tietää kenen oma on. Mitä varten minun elämäni on, koska sille tuli päämäärä. Se päämäärä, joka on Jumalan taivas. Tämä aika on täynnä monia asioita, joita ihmisille luvataan. Luvataan sitä ja luvataan tuota. Ja kun tulee ne ajat, niin ne useimmiten hajoavat ihmisen elämässä, eikä ole sellaista tulevaisuutta eikä toivoa. Mutta tämä Jeesus on toivon Jeesus. Ja hän avaa meille sen kaikki sen elämän, sen todellisen päämäärän, jota ei kukaan muu voi antaa. On no aivan kuin painotettava tätä tänään tässä Jumalan kasvujen edessä, kun sinulle puhun näitä sanoja. Koska tiedän, että sinun sydämessäsi on etsivä ihminen. En tiedä, mitä hetkeä sinä vietät elämässäsi. Oletko olohuoneessasi? Oletko makuuhuoneessasi? Mikä on se paikka, jossa sinä olet? Jumala voi ilmestyä siellä juuri nyt. Hän ilmestyi joen rannalla. Hän ilmestyi siellä luonnon keskellä. Ihmiset etsivät, hapuilivat Jumalaa. On ihana sanoa sinullekin, sinun elämästäsi, sinun Jumalasi etsii sinua tänään, tuodakseen sinut sisälle pelastukseen. On valtavaa tämän rikkinäisen ajan ja elämän keskellä saada elää todeksi Jumalan lupauksen valtavaa siunausta. Sitä todellisuutta, että vaikka helppoja päiviä ei kenties ole edessä, voi olla monenaisia elämän vaikeuksia, mutta on myöskin hän, joka on suurempi kuin nämä elämän vaikeudet. Sen tähden ystäväni, rakkaani, älä älä tyydy aivan kuin olemaan siellä kauempana, vaan tule sisälle, astu sisälle Jumalan valtakuntaan ja anna Jeesuksen tuoda sinut elämään sisälle pyhässä hengessä. Nyt kun me olemme tässä tämän tilanteen päätöksessä, niin haluan sanoa sinulle, hiljenny kanssani rukoukseen. Rukolaa yhdessä, että Jeesus saa laskea nuo haavoitetut kätensä juuri sinun päällesi juuri siinä, missä olet. Ei ainoastaan, mikä on valtavinta sinun syntiesi sovituksena, vaan myöskin sinä voit tuoda kaikki elämäsi tarpeet hänelle tiettäväksi. Ja hän on Jumala, joka ei myöhästy. Olitpa sairas tai olitpa terve, mutta kalleinta on, että sinä löydät yhteyden elävään Jumalaan. Nyt hiljennymme rukoilemaan, pyytämään sen Jumalan siunausta, joka tänään ilmestyy sinulle. taivallinen Isä, Jeesuksen valtavassa nimessä, me hiljennämme sydämemme sinun edessäsi. Me pyydämme pyhä henki, avaa Herra sydän ymmärtämään kalleimman asian, elämän löydön, yhteyden sinun syntien anteeksi antamuksen. Anna Herra sen ihmisen, joka nyt janoaa tätä sydämessään, sen ystävän, näen sen naisen, joka on syvässä ahdistuksessa, joka janoat. Mä haluan julistaa sinulle. Usko Jeesuksen nimessä ja veressä. Usko kaikki syntisi anteeksi. Anna Jumala rauhan pyhässä hengessä laskeutua sinun sisimpääsi. Heittäydy koko painollasi tässä hetkessä Jumalan varaan. Ja sinä tulet näkemään Jumalan iankaikkiset käsivarret kannattavat sinua. Saamme sanoa. Amen.